Jehova odottaa, että käytämme omaa ajattelukykyämme. Hän haluaa, että toimimme viisaasti. Tervehdys, rakkaat veljet ja sisaret. Tässä ohjelmassa minulla on ilo kertoa, miten palaaminen normaaliin hengelliseen toimintaan etenee. Kerron myös jotain siitä, mitä tapahtuu avustustyösaralla. Ja vielä lopuksi, nyt kun tämä maailman näyttämö vaihtuu hurjaa vauhtia, mietitään vähän sitä, miksi täytyy toimia nopeasti, jos joutuu johonkin turvallisuutta uhkaavaan tilanteeseen. Maailman näyttämö vaihtuu hurjaa vauhtia, sanoi velilet. Eli tarkoittaa sitä, että pidetään todistajat kiireisinä, koska loppu on aivan kynnyksellä, käsillä, lähellä, kalkkiviivoilla ja mitä näitä termejä nyt on. Hallintoelin ja järjestö haluavat tässä kytkeä sellaiset asiat yhteen kuin turvallisuutta uhkaavat tilanteet sekä tämän maailman näyttämän vaihtumisen. Jehovan todistajille on siis mikä tahansa katastrofimerkki siitä, että nyt tämän järjestelmän loppu on todella lähellä. Tämän vuoden syyskuun ensimmäisestä päivästä lähtien olemme taas jatkaneet talosta taloon työtä normaaliin tapaan. Meillä oli myös hieno maailmanlaajuinen kampanja, jossa tarjosimme raamattukurssia Onnellinen elämä nyt ja ikuisesti kirjasen avulla. Monet sellaiset ihmiset, joilla on oikea asenne, haluavat kuulla hyvän uutisen jostain paremmasta. Tässä on Jehovan todistajille tärkeä mielikuvilla ladattu termi. Ne, joilla on oikea asenne. Eli toisin sanoen tarkoitetaan niitä, jotka ovat todistajien indoktrinoitavissa, eli manipuloitavissa, joko heikon terveyden tai muun vaikean elämäntilanteen vuoksi. Niin ja ne, jotka eivät ole manipuloitavissa, joilla on jo jokin hengellinen vakaumus, mielipide tai ihan vain pelkkää maalaisjärkeä sen verran, että oma ajattelu, intuitio tai itsesuojeluvaisto toimii, niin heillä onkin sitten vastaavasti vääränlainen asenne, koska he eivät jaksa lähteä tällaiseen lahkohömpötykseen ja haluavat kiertää sen mahdollisimman kaukaa. Viime tilannepäivityksen jälkeen ensimmäinen lokakuuta ilmoitettiin, että valtakunnan salilla pidettävissä kokouksissa ei ole enää voimakasta Maskin käyttö suositusta. Jos viranomaiset eivät sitä vaadi, on jokaisen henkilökohtainen ratkaisu, käyttääkö hän maskia, kun hän osallistuu mihin tahansa teokraattiseen toimintaan. Kunnioitamme veljin ja sisarten päätöksiä ja heidän valinna vapauttaan tässä asiassa. Maskin käyttö on ollut jokaisen henkilökohtainen valinta kaiken aikaa, eikä siihen ole tarvittu teidän kunnioitustanne tai lupaanne alun perinkään. Tämä sama ohje soveltuu myös teokraattisiin kouluihin, kierroskonventteihin ja aluekonventteihin, jotka aloitetaan vuonna 2023, kuten jo aiemmin ilmoitettiinkin. Ja jos se vain on Jehovan tahto, niin tammikuun alussa voimme toivottavasti taas ottaa käyttöön melkein kaikki loputkin pandemiaa edeltäneet järjestelyt, sikäli kun viranomaisten rajoitukset sen sallivat. Todennäköisesti syyn. Asian takana, miksi velilet joutuu tästä asiasta puhumaan, on se, että todistajat, vanhimmat ja muut toisia kontrolloivat seurakuntalaiset ovat tehneet asiasta niin paljon tiukkoja sääntöjä ja lakeja, että kaikki ovat jo aivan rikki niiden maskien käytön kanssa. Kaikki haluaisivat jo palata normaaliin, kuten on palattu jo kaikkialla muuallakin. Nyt sitten. Täytyy ohjeistaa oikein hallintoelimen taholta tästä maskiasiasta, koska muuten niille sääntöjen laatioille ei mene kaaliin. On silti joitain järjestelyjä, joihin palamisesta ei ole vielä päätetty, kuten Peetelissä vieraileminen ja Petelkierrokset. Mutta entäs tammikuun alun jälkeen? On ilo ilmoittaa, että jos se on Jehovan tahto, aloitamme muiden konventtien lisäksi myös erikoiskonventit ensimmäinen tammikuuta 2024 lähtien. Jos se on Jehovan tahto, niin mitkään konventit tai erikoiskonventit eivät ole Jehovan tahto, koska niissä manipuloidaan ihmisiä, opetetaan epäraamatullisia asioita ja ne perustuvat itse itsensä Jumalan kanavaksi nimittämän hallintoelimen esitelmäjäsennyksiin, jota Jeesus ei asettanut vuonna 1919. Lisää tietoa paikoista ja ajoista tullaan antamaan pian. Olemme iloisia siitä, että saamme kertoa nämä hyvät uutiset teille. Tämän pandemian aikana monilta meistä on valitettavasti kuollut joku läheinen koronaviruksen takia ja jotkut ovat menettäneet läheisiään myös sodissa, luonnononnettomuuksissa tai joidenkin muiden syiden vuoksi. Viime aikoina olet ehkä kertonut raamatussa olevia lohduttavia ajatuksia jollekin työkaverille, naapurille tai sukulaiselle. Jotta näitä tilanteita olisi helpompi hoitaa, meillä on nyt ilo ilmoittaa, että julkaistaan uusi hieno video. Se on hyvin rohkaiseva ja sen nimi on Lohdutusta sureville. Tästä videosta on varmasti meille paljon apua, kun lohdutamme sukulaisiamme ja muita tuntemiamme ihmisiä. Myös niitä, jotka eivät ole kiinnostuneita uskonnosta. Otahan nyt mukava asento, niin katsotaan video yhdessä. Oma perheemme ja ystävät ovat meille hyvin tärkeitä. He osoittavat rakkautta meitä kohtaan. He ovat aina valmiina auttamaan, kun tarvitsemme heitä. Niinpä, kun joku meille läheinen ihminen kuolee, toivomme, että meitä lohduttaisi joku, joka ymmärtää meitä. Jumala ja hänen poikansa Jeesus ymmärtävät. Kun Jeesus oli maan päällä, hän koki, miten tuskallista on menettää perheenjäsen tai ystävä. Kun Jeesuksen rakas ystävä Lasarus kuoli, hän tunsi syvää surua. Hän tunsi myös toisten surun omassa sydämessään. Tuska oli musertava. Empatia sai hänet kuitenkin lohduttamaan toisia. Mutta hän halusi tehdä vielä enemmänkin. Hän rukoili isäänsä ja herätti ystävänsä takaisin eloon. Jehova Jumala ja Jeesus eivät ole muuttuneet. He tuntevat tuskaa, kun joku kuolee. He tuntevat myös sinun tuskasi ja he ovat luvanneet poistaa kuoleman pysyvästi. Jumala nielee kuoleman ikuisiksi ajoiksi. Jehova pyyhkii kyyneleet kaikilta kasvoilta. Myös Jeesus esitti kauniin lupauksen tulevaisuudesta. Älkää ihmetelkö tätä, sillä tulee aika, jolloin kaikki haudoissa olevat kuulevat hänen äänensä ja tulevat esiin. Herätkää lehti, jonka aihe on apua sureville, voi antaa sinulle lohtua. Sen voi ladata ilmaiseksi j2v.org-sivustolta. Siis hetkinen, tähän läheisten suruun ja lohdutukseen keskittyvän videon on yhdistetty nettisivun mainos jota sureva ei todennäköisesti edes huomaa, koska surun keskellä ajatukset ovat ihan muissa maailmoissa, eikä ajatus toimi kriittisesti. Tämän videon piti olla se lohdutus, eikä mikään markkinointivideo, jossa ohjataan ihminen verkkosivustoille ja herätkää lehteä lukemaan. Uskomatonta! Tällä lohdutusvideolla, joka todellisuudessa on JVOrgin nettisivuston mainos, pyritään vaikuttamaan surun ihmisiin ja heidän tunteisiinsa, jotta heikkona hetkenä oleva tarttuisi tähän järjestön syöttiin ja hänet saataisi vedetyksi lahkon mielenhallintaa. Tämä on ehkä härskeintä peliä, mihin järjestö on sortunut heti suoranaisen valehtelun jälkeen. Toivomme todella, että tämän lähden ajatukset lohduttavat sinua surusi keskellä. Tämä video on nyt saatavilla j2worg-sivustolla ja J2V-librarissa. Se löytyy osiosta Mitä uutta ja myös valitsemalla videot, kokoukset ja kenttätyö apuvälineitä kenttätyöhön. Jotta tätä videota olisi helppo käyttää j 2 v library sovelluksessa, voisit ehkä lisätä sen suosikkeihin. Ei kiitos. Seuraavaksi tuoreita tietoja siitä. Mitä parhaillaan tapahtuu avustustyössä? Kuten verkkosivustollamme on kerrottu, hurrikaanit Fiona ja Ian ovat vaikeuttaneet veljiin ja sisarten elämää Karibialla ja osissa Kanadaa ja Yhdysvaltoja. Kuubassa yksi veljemme valitettavasti kuoli. Näissä kahdessa myrskyssä yli 3600 Ystävien kotia ja yli sata valtakunnan salia vahingoittui tai tuhoutui. Me rukoilemme kaikkien niiden puolesta, jotka ovat kärsineet luonnononnettomuuksista. Ja myös niiden puolesta. Mitähän. Katsotaan seuraavaksi raportti Keski-Euroopan haaratoimistosta. Meidän haaratoimistoalueelle on tullut yli 8500 pakolaisveliä ja sisarta. Maaliskuussa meitä käskettiin nimittämään hätäapukomiteoiden alaisuuteen veljiä, jotka tarkkailevat näiden ystävien tilannetta. Nämä veljet auttavat vanhinten kanssa yksittäisiä ystäviä ja perheitä pitämään kiinni hengellisistä rutiineista ja pääsemään taas jaloilleen. Jotkut julistajat ovat onnistuneet järjestämään itse itselleen sopivan asunnon ja työpaikan. Toiset taas ovat käyttäneet hyödyksi yhteiskunnan palveluja. Olemme huomanneet, että mitä nopeammin ystävät saavat jonkun paikan, jossa he voivat asua, löytävät töitä ja pääsevät paikallisen seurakunnan yhteyteen, sitä nopeammin elämä tuntuu taas normaalilta. Tämä tukee heidän hengellisyyttään ja terveyttään ja helpottaa huolia. Eli nämä hengelliset rutiinit tarkoittaa käytännössä mielenhallinnan vaikutuspiirissä pysymistä. Tämä tilanne on näiden todistajien kannalta paha, koska nyt kun ollaan vieras maassa, niin ollaan täysin poissa siitä oman äidinkielen ympäristössä, missä puhutaan omaa äidinkieltä. Ja, ja näin ollen ei päästä vaikuttamaan tällä mielenhallinnalla omalla äidinkielellään. Ympäristö on eri, kieli on eri, kulttuuri on eri. Ja järjestelmä on hirveä kiire ja äkkiä saada niin kuin mielenhallinta takaisin vaikuttamaan painotuotteiden ja videoiden ja kokousten välityksellä. Ja tämä tiedostetaan kyllä, että tämmöisissä poikkeuksellisissa, joko traagisissa tai muuten tämmöisissä katastrofiolosuhteissa, niin Ihminen alkaakin yhtäkkiä ajattelemaan omilla aivoilla. Se on ikään kuin semmoinen vähän ravisuttava kokemus, että tällä järjestöllä on hyvin kiire saada säilytettyä se mielehallinta kupla. Ja tästä hallintoelin on ensisijaisesti huolissaan. Ei niinkään siitä, että miten heillä menee siellä oikeasti, vaan ihan tiedostetaan tämä ongelma, että ihmiset alkaa heräämään helposti tämmöisissä tilanteissa kyseenalaistamaan. Mitä kauemmin joutuu olemaan tai saa olla, pääsee olemaan irti mielenhallinnasta, sitä enemmän alkaa ajattelee omilla aivoillaan. Jehova on selvästikin siunannut tätä työtä. Jokin aika sitten eräs sisari järjesti niin, että pakolaisperhe pääsi katsomaan yhtä asuntoa. Perheen mukaan lähti muutama paikallinen ystävä ja tulkki. Asunnon välittäjä oli vaikuttunut ja sanoi, kukaan ei ole hoitanut näitä tilanteita näin ammattimaisesti. Teidän vaikuttaa aivan mahtavalta. Esittelyn lopuksi Ukrainasta tullut perhe kysyi, saisivatko he tuon asunnon. Välittäjä näytti heille kalenteriaan ja sanoi, että asunnon halusi kymmenen muutakin hakijaa. Hän mietti asiaa hetken, hymyili ja sanoi, te teette niin hyvää työtä, että minäkin haluan kantaa korteni kekoon ja auttaa jotenkin. Tämä asunto on teidän. Myöhemmin välittäjä halusi tietää lisää Jehovan todistajista ja meidän työstä. Sitten hän lupasi, että auttaisi meitä vastaisuudessakin. Hän sanoi, että kun asuntoja vapautuisi jatkossa, hän kertoisi siitä ensin ystäville ja he pääsisivät katsomaan niitä ensimmäisenä. Hän auttaa myös paperitöiden kanssa niin, että nämä pakolaiset voivat hakea tukia, joihin he ovat oikeutettuja ja joiden avulla he voivat maksaa vuokran. Kaikki on järjestynyt tosi hienosti. Joo, eli välittäjä sattuu olemaan tämmöinen mielenhallinta herkkä yksilö. Ja ehkä hänellä sattuu olla jotain jopa jotain yhteyksiä todistajiin. Ei sitä tässä tietenkään kerrota, mutta tällaiset kokemukset tarkoittaa Jehovan todistajille ilman muuta sitä, että tässä on nyt Jehovan siunaus ja ohjaus ollut takana, että Jehova käytti tätä välittäjää siinä tilanteessa, kun hankittiin perheelle, pakolaisperheelle asunto. Mutta samaan aikaan todistajat huomaa sitä, että Jehova ei kiinnosta paskan vertaa tuonne sotatantereelle jääneet muut perheet. Siellä on köyhiä ja heikkoja. Heidän asema ei kiinnosta sitten Jehovaa ollenkaan vai? tuli tästä muuten mieleen yksi kokemus, kun oltiin vaimoni kanssa joskus tämmöisen innokkaan tienraivaan ja pariskunnan luona tästä Jehovan siunausasiasta, niin vaan tuli mieleen, että oltiin siellä kylässä ja sitten tota tämä sisar selitti silmät onnesta kiiluen, että että voi että kun Jehova oli siunannut heille juuri oikean väriset servetit pöytään, että ne sopi niin täydellisesti sen muun kattauksen kanssa. Et kun Jehovan todistajat siis saattaa nähdä siunauksia hyvinkin pienissä asioissa, mitättömissä asioissa, mutta samalla heiltä jää huomaamatta aivan valtava ristiriita siinä, että et kuitenkaan Jehova ei siunaa sit pätkääkään jotain ystäviä sellaisissa maissa, missä on hätä tai vaikeeta tai vainotaan tai jopa tapetaan. Tai jossain päin maailmaa järjestön yhteydessä joku pedofiili käyttää seksuaalisesti hyväksi jotain lasta. Mutta sitten taas jonkun tieraivaa ja pariskunnan servetit siunataan niin kuin pöytään, että Jehova on tällainen Jumala. On rohkaisevaa että niin monet tekevät kovasti töitä ja auttavat pakolaisveljiä ja sisaria palaamaan takaisin normaalimpaan elämään. Ja olemme ylpeitä teistä, jotka olette pakolaisia, koska olette joustavia ja olette pitäneet odotuksenne varsin realistisina. Lisäksi haratoimistoja kaikkialla maailmassa ja aivan erityisesti Euroopassa autetaan varustautumaan paremmin katkoksiin energiajakelussa. Tässä voidaan hyödyntää aurinkopaneeleja, generaattoreita tai vaikka varaakkuja. Mutta puhutaanpa nyt muutaman minuutin ajan. Aiheesta kun näet vaaran, toimi nopeasti. On selvää, että tämän maailman näyttämö on vaihtumassa. Se suhteellinen vakaus, josta monissa maissa on saatu nauttia, näyttää nyt häviävän. Ja vauhdilla on aina vain enemmän luonnonkatastrofeja. Erilaisia levottomuuksia, sotia, pelkoa ruokapulasta sekä energiapulasta ja niin edelleen. Mitä pitäisi tehdä silloin, kun joudumme itse kohtaamaan tällaisia vaaroja? Otetaan nyt esiin sanalaskujen luku 22 ja luetaan siitä yhdessä ja kolme. Kaukokatseinen näkee vaaran ja menee suojaan, mutta jatkavat kulkuaan ja kärsivät seuraukset. Kun siis näemme vaaran, meidän on viisasta suojautua siltä jotenkin. Ja täytyy toimia nopeasti. Näin on nykyään, ja näin oli myös raamatun aikoina. Ensimmäisellä vuosisadalla Jehovan enkeli käski Joosefia ottamaan Marian ja pienen Jeesuksen ja pakenemaan pitkän matkan Israelista Egyptiin, koska Herodes oli päättänyt etsiä lapsen käsiinsä, tappaakseen hänet. Niinpä, Joosef ja Maria pakenivat. Tuona samana yönä. Myöhemmin Jeesus käski kristittyjä pakenemaan, kun Jerusalem olisi leirityneiden armeijoiden ympäröimänä. Se on täällä Luukkaan luvussa 21. Ja luetaan siitä jakeet 20 ja 21. Mutta kun näette Jerusalemin leiriytyneiden armeijoiden ympäröimänä silloin tiedätte että sen autioitus on lähellä silloin silloin Juudeassa olevien täytyy paeta kaupungissa olevien täytyy lähteä sieltä pois Eivätkä maaseudulla olevat saa mennä sinne. Mitä opimme? Kun näkee vaaran, ei tarvitse panikoida, mutta täytyy toimia nopeasti. Pitää ehkä lähteä pois omasta kodista ja olla valmis jättämään hyvästi jollekin tavaroille tai jopa kokoomaisuudelle. Emme odota, että Jeesus tai joku enkeli käskisi meitä lähtemään. Ei, vaan Jehova odottaa, että käytämme oma ajattelu kykyämme. Hän haluaa, että toimimme viisaasti. Katsotaanpa, miten eräs ukrainalainen perhe toimi, kun he huomasivat, että he ovat vaarassa. Jo ennen kuin sota alkoi, ilmassa oli varoitusmerkkejä. Ja sitten me tutkittiin perheenpalvontaillassa yhtä aiheeseen liittyvää artikkelia Herätkää-lehdestä. Siinä oli paljon neuvoja, että pitäisi olla hätäreppu pakattuna ja tehdä suunnitelma siitä, miten toimis hätätilanteessa. Me tehtiin sellainen päätös, että jos syttyy sota ja ympärillä alkaisi räjähdellä, niin lähettäisiin äkkiä pakoon. Meillä kaikilla oli oma hätäreppu valmiina ja jos silloin, kun oli vielä vähän rauhallisempaa, me oltiin laitettu eteiseen odottamaan. Niinpä sitten koko meidän perhe, ja meidän viisi otettiin äkkiä hätäreput selkään ja mentiin autolle. Ja muutaman minuutin päästä oltiin jo tien päällä. Tottelevaisuudesta on hyvät seuraukset, niin se on. Koska he olivat valmistautuneet hyvin, he pystyivät tekemään päätöksen paeta nopeasti. He olivat toimineet tarkasti saatujen ohjeiden mukaan, pakkaamalla hätäreput ja pitämällä auton tankin täynnä polttoainetta. Rakkaat veljet ja sisaret, koska maailma on nykyään niin epävakaa meidän täytyy valmistautua henkisesti fyysisesti ja hengellisesti katastrofeihin ja siihen että olosuhteet muuttuvat hetkessä juuri nyt tällaiset vaikeudet kohtaavat heitä mutta huomenna ne voivat kohdata meitä. Voimme olla varmoja, että selviydymme yhdessä mistä vain ja autamme toisiamme läpi kaikkien varojen ja vaikeuksien. Nyt meidän on aikaa tukea toinen toistamme. Se on tärkeä osa. Kristityn elämää. Kyllähän me usein sanomme kiitos, mutta haluamme teidän todella tietävän, miten paljon me arvostamme sitä, että tuet te anteliaasti järjestön avustustyötä. Lahjoitatte ruokaa, korjatte koteja ja valtakunnan saleja. Kun pakolaisia tulee, otatte heidät jo rajalla lämpimästi vastaan ja majoitatte heidät. Autatte ystäviemme saamaan elämänsä taas järjestykseen ja annatte heille mitä he tarvitsevat. Kaikki tämä on todella tarpeellista. Ja arvostamme sitä syvästi. Kiitos hyvästä työstänne. Ja muistattehan, että me rakastamme teitä sydämestämme. Rukoilemme teidän puolestanne. Tämä on J2V Broadcasting Jehovan todistajien päätoimistosta.